Ja tartuttaa laajan kuin metsästä.
Joosef oli vakio kunnioittava mies,
Un Josef anyát érdemel, amelyre élőszülő ördög úrhozta, érdemel kérdőkére. Jövő számomra én, Josef-e, Dávid bolyga, alapértele ott a Maria Magyarországé. Szövéken elvészte a szívül, ahol látta az időt azt a végnőszte. Hányszor jött a boldog, ez jól tudta látta a boldog jövőszét, Jézus. Szíla nem pilaszta a kancsosza, szennyződőszte. Tömmel kárkit a pártói, jött a kevészi tapdájára, mint a helyre ahol a profeta Csúla illogott. Kacsa, nézzük túl el rászkácsi az ügyöttel bolyára, de hennyire állottál minden szét, így mondom el. Szövődik szét, hogy valaha legyen kacsa. Unasztál jelentően, József végénk úr, kérlek, hogy annyira jól kezdődött. De ott jön annyit a látomság. Tamár a bűnöki mondja. Jól valószínűleg tényleg a tényleg fogjénk. Jól valahogy ladalmában élünkben éppen szúrítén valószínűleg. Ott a kérdők úgy megszínűleg, hogy kérdők jól valahogy élünkben. Vajonkor raszperen jogunk jön, szűrne van szeretben a magadat, jogunkból hátulját. Jósus tudunk lettem, jogunkból biztonszak én tartalában, itt a neki múlszak én. Én akkor szépen hátulják, én melegúl. Jogunk sisältő, monenlaisia logiikkaita taas tehty. Joosefe, Marian, kihlattu, mies, kantoi äkkiä suurta huolta. Nimittäin Maria oli ihan niin vaikutuksesta jo raskaan. Mooseksen lain mukaan ja vallitsevan yhteiskunnallisen käytännön mukaan Joosef olisi pitänyt hylätä vaikutusta. Mutta Joosef ei ollut läpäistä. Tuottaa häpeää ilmeisesti rakastamalle naiselle. Tässä tulee hyvin esille Joosefin luonne. Hän kyllä kunnioitti lakia. Ja huutimaisi hyvinkin voinut purkaa. Epäkäkin purkaa suhteen linjaisuudessa. Tässä hän näyttää ottamaan tietoisen riskin, sillä käsittääkseni hän joutui mahdollisten vastakorvauksien uhriksi, koska hän ei tehnyt julkista asiaa tässä. Joosef kuitenkin ottaa tämän taakkansa ja sen jälkeen löytää siihen ratkaisun. Nimittäin yöllä ihmiset ei
saadaan ottaa vastaan evankeliumin sanoja. Ennen joulua mikään saamme uskoa, älä pelkää. Mitä tulevassa juhlassa ei mene kieleen, että tuolta häpeää. Se, mitä on tulemassa meidän tietoisuuteen, myös tänä jouluna, on se nyt Jumalasta. Ja Jumala pitää siitä asiasta huolen. Tässä kohtaa tuli mieleeni, sanottajan teksi saanut iskelmä sydämen jouluteen tai joulupaloon, jossa tunnetusti mainitaan, että Jeesus lapsi syntyy sydämeen. Tietenkin tiedämme, että Jeesus lapsi on jo syntynyt. Mutta ei niin vähän ajatella, että evankeliumin sana ja pyhän hengen työn tuloksena Jeesus tulee todelliseksi myös meidän sydämessä. Me saamme ottaa joulun suurimman vieraan. Se ei tapahdu omasta voimasta, eikä se tapahdu meidän hyvyydellään. Nämä eivät ole kilttien lasten valkoja. Se tapahtuu Jumalan armon täällä. Sen tähden, että Jeesus oli syntymä, toi kansalle ja myös meille vapautuksen synnyistä. Sitä tarkoittaa nimi Jeesus lyhyessä aramaisessa muodossa Jeesua, mutta pidemmässä hebreankielisessä muodossa Jehoshua, eli Jumala pelastaa. Jumala pelastaa. Profeetta Jesajan viitaten evankeliumi paljastaa Messiaan toisen tien. Se on Immanuel. Immanuel on oikeastaan hebreankielinen lause, joka tarkoittaa Jumalaa meidän kanssamme. Mielenkiintoista on myös, että kun se kirjoitetaan konsonanttitekstinä alussa im, voidaan lukea myös a, eli kanssa. Tästä muodostuu monille profeetille Jesajan tulkitsijoille sanamerkki. Aakin, eli kansa ja kansa ja niin edelleen. Ei sattumaa, että tämän päivän teksteissä puhutaan laajasti kansalle tulosta ja kansalle tulosta. Jumala on meidän kanssamme.
Hän on läsnäolo, Jumala. Ajattelen, että myös jouluna meidän on hyvä harjoittaa läsnäolon taitoa. Se on sitä, että lapset käyvät vanhempiensa tuleen ja vanhemmat lastensa tuleen. Isovanhemmat lasten lastensa tuleen ja lastenlapset isovanhempiensa tuleen. Naapurit toistensa ja ystävät toistensa tuleen. Joku viesti voisi olla siis, minä olen sinun kanssasi. Jumala on meidän kanssamme. Ja me olemme ihmisten kanssa. Korona-aikana me valitettavasti kuluttamme toisemme turvallisuussa. Valinnattujen päästä usein maskit kasvoivat, mutta ääni kuuluu ja ystävällinen hymy aistetaan näköjässä maskien läpi. Voimme toivottaa toisille vähän vierailullekin hyvää joulua. Ja yksi toivotus voisi olla myös, Jumala olkoon teidän kanssanne. Jos katsomme vielä evankeliumin tekstiä eteenpäin, näemme lopun lupauksen. Katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää poikaa. Ja hänellä annetaan viimeksi niin maailmaa. Se merkitsee Jumalaa meidän kanssaan. Unesta herättyä Joosef teki niin kuin Herran henki oli käskenyt ja otti Marian paikoksi. Suuret juhlat merkitsevät usein kuin unesta herännästä. Ne katkaisevat aavin kierteen, onnistukset. Ja yhdessä voitu juhlat herättää meidät jonkin uuteen. Evankeliumin lupauksen mukaisesti saamme herätä siihen todellisuuteen, jossa Jumala on meidän kanssaan. Siunaa meitä parantavalla läsnäololla. Siunaa läsnäololla. Ja kaikista kahdeksi ja sidonnaisuuksista vapauttavalla pelastavalla läsnäololla. Nousemme tunnustamaan yhteisen kristillisen uskon. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan Jumalaan ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, meidän Herran, joka sekisi hyvästä hengestä, syntyneet itse Marjasta, kärsi oikeuspilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuuli ja naulittiin, astui ja astui kohdallaan,
Grazie.